pelataan 1 lolia. Tavoite olisi päästä 1000 ja tänään. Ja eiköhän lähetä videon. Tätä aika paljon aikaa, että mä saan se 150 pokaalia. Ja mä otan tästä tylsät kohdat ja semmoset pois. Ehkä lähdetään pelaamaan. Melkein heti kuolin, mutta en sentään kuollut. Tää ihmettä, mikä ihme ongelma näillä kaikilla on ampua. Nyt löytyy jackpotti. Mä nyt pelaan tämmöstä. Mä haluan voittaa. Mä pelaan placementtia. Sain stiilattua tuolta hyvin. Miten toi osuu? Mitä? Kuin isot nää hitboxit on? No nyt mä sitten taas. No nyt siinä oli eka peli. Eka peli ei mennä mitenkään parhaiten, mut jotenkin kuitenkin. No, lähdetään uuden pelin pariin. Tänne jonnekin itse asiassa ei läändetäkään. Täältä tuli porukkaa ihan liikaa. Tänne tuli ihan liikaa porukkaa. Tää en mennyt sinne, mitä olisi pitänyt. Sä haluat varmaan snipusta päähän, mä veikkaan. Miten toi teki damage? Hän jäi siihen. Nyt sä tiedät, että ei kansi haastaa muu. Oho, olihan se mikki päällä. Sen takia tuli tommonen testasi. Kun se ei kuulu näin. Oho, se on finaali jo. Mitä ihmettä? Se on varmaan hyvä pelaa, jos tää peli on loppunut näin nopea. Joo, on aika hyvä. Osuu noin kaukaa muu. Mä taisin tulla kakkoseksi. No niin, tuu jo. Mitä ihmettä, tää on hyvä pelaa. Oho, hän ei vissiin missaile. Sit se olisi seuraavan peliin. Olisiko se vaikka tohon nyt? Ländetään tähän vaikka. Hän tuli tyyppi, mutta hän jäi. No niin. Mä en kyllä vedä ton takia.
No se peli menee siihen. Oho, todellakaan iso armoria en olisi mitenkään myös saattamaan. Mut plussaa tuli ja se olisi sitten seuraavan peliin. Nyt se olisi uusi peli. Nyt lähdetään tauko tänne pitkästä aikaa. Tänne ei näytä tulevan kauheasti porukkaa. Tuohon tulee yksi tyyppi, mutta sen mä saan varmaan. Vai ländäskö sittenkään? Ei tainnut ländäs. Ei tainnut ländää ketään tänne, mutta siitä sieltä naamariin noin. Jos haluaa olla hyvä, niin ei kansi pelaa niillä alkuasetuksella, koska ne on ihan surkeat asetukset. Mä tykkään pitää tämmösiä omia asetuksia, että mä tykkään niinku pitää kuussa seinä ja eessä tätä rampia. Mutta normaalisti seetä, niin se on toinen tämmönen hiiren sivunäppäin. Mutta nyt kun niitä ei oo, kun tässä on yksi, niin sitten mä oon laittanut sen tuohon C-hän. Ja sitten mulla ottaa V-stä aseen, koska no musta se on vaan paras siinä. Tai no E-ssä tietty on parempi, mutta kansi E-tä pitää rampissa tai sitten tommosessa kulmajutussa. Teitä ei että E se on myös hyvä ottama aseen, mutta musta se on tärkeämpi buildaamisesta, koska se on niin lähellä näppäintä. Mä en vaan tykkää pitää sitä editissä kuitenkaan. Oho, no hän. Ai se oli noin lovi, mä olisin voinut saada aika helposti. No mut se olisi seuraavan peliin. No niin, se olisi uusi peli. Ja tänään vois ländätä. Oh, iska aivastelee tossa, mutta vois ländäykö tonne jonnekin. Ja mä tuun käyttää tähän tosi paljon aikaa tähän videoon. Et itse asiassa kun mä pelaan, mulla menee tähän joku tunti ja sit vielä mun pitää editoida tätä joku puoli tuntia. Niin jos haluatte, niin se olisi tosi hyvä, jos laitatte tykkäyksen tai tilaa sitten. Ja jos haluatte, se olisi kiva, jos tekisitte molemmat. Niin sitten mä tiedän, että näitä videoita katsotaan, niin sit mä voin tehdä enemmän tämmöstä parempaa sisältöä. Tää ihmettä toi bugassa ihan hirveästi. Nyt mulla menee kaikki hiili tähän. No, mutta eihän se mitään. Mistä ei pysty hakkaa. Sitten täällä on tollanen. Tuolla on Midas. Jes, siitä hyvä tää. Oho, se saa triplot. Jes, me saatiin hyvä pelaaja pois pelistä. No niin, nyt sit jatketaan. No, sekä vikat pelaajat on. Mä ehkä teen tää 2 osassa. Mä julkaisen ne molemmat kohta. Tässä. Aika samaan aikoihin. Mä teen tää. Mitä ihmettä? Miten mä missaan nyt yhtäkään shottia? Että mä ehkä teen tää 2 osassa tää video. Olisiko se ehkä voitto? Niin, se on voitto.
mä ehkä teen tää 2 osassa. Jossa tulee sitten se unboxaaminen, missä mä unboxaan nää palkinnot. Et mä julkaisen tän kohta ja sit tulee toinen osa tästä jossain vaiheessa. Ja se olisi moro, tilaa kanava ja